Kiitos kutsusta tulla mukaan puhumaan tänne. Tämä on ollut hyvin kiinnostavaa ja niin kuin tuossa todettiin, niin tässä itsekin oppii aina uutta. Ja ehkä jatkaisin tuosta Linnea ja Julian ajatuksesta vielä ennen kuin siirryn tähän omaan teemaan sen, että ei tarvitse tietää sen ihmisen identiteetistä, jonka kanssa on vuorovaikutuksessa ollakseen sensitiivinen, mutta sitten samalla ei tarvitse myöskään, tai että aina täytyy olla sensitiivinen riippumatta siitä, että ketkä on paikalla niissä tilanteissa. Että tavallaan aina pitää kuitenkin olettaa, että se sensitiivisyys on tarpeen niissä tilanteissa. Mä työskentelen oikeusministeriössä Tiedolla vihaa vastaan -nimisessä hankkeessa, jonka tavoitteena on tehostaa vihapuheen ja viharikosten vastaisia toimia. Ja seksuaali- ja sukupuolivähemmistöihin kuuluvat ihmiset on yksi meidän erityinen kohderyhmä tässä hankkeessa. Mä kerron ensin lyhyesti käsitteistä, eli mikä on viharikos ja mitä vihapuheella tarkoitetaan, ja sitten pikkasen yritän kontekstoida sateenkaarinuoria tähän sekä niin kuin tutkittuun tietoon että poliisin tietoon tulleisiin rikosepäilyihin. Näissä on hyvin tullut näissä edellisissä puheenvuoroissa esille se tieto, että on tärkeää muistaa, että riskit kasaantuu, ja vaikka suurin osa nuorista voi hyvin, suurin osa sateenkaarinuorista voi hyvin, niin toisaalta kuitenkin se vähemmistöön kuuluminen altistaa tietyille riskeille. Ja se täytyy ottaa huomioon, että sitä ei voi sivuuttaa sitä asiaa. Mutta ensin, mikä on viharikos? Viharikos voi olla mikä tahansa rikoslaissa rikokseksi määritelty teko, eli niin kuin mikä vaan rikoslaihin sisältyvä teko, jos sen taustalla on vihamotiivi. Eli viharikos koostuu näistä kahdesta asiasta, siitä, että se on rikos, ja sitten toisaalta myös siitä, että sen taustalla täytyy olla joku ennakkoluulo jotain ryhmää kohtaan, niin kuin nyt sitten vaikka seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjä kohtaan. Tyypillisesti näitä rikosnimikkeitä on esimerkiksi kiihottaminen kansanryhmää vastaan, pahoinpitely tai laiton uhkaus. Ja tämä motiivi on siinä mielessä tärkeä asia, että sen perusteella rangaistusta voidaan koventaa sitten tuomioistuimessa. Eli välttämättä niin kuin kaikissa rikoksissa motiivilla ei ole niin hirveätä merkitystä, mutta toisaalta jos epäillään, että kyse on viharikoksesta, niin sen motiivin selvittäminen on tärkeää myös sen rangaistuksen mittaamisen kannalta, ei pelkästään sen, niin kuin sen ihmisen kannalta, että sille tulisi sellainen kokemus, että on oikeutta saatu, vaan niin kuin myös se rangaistus on siinä olennainen asia. Ja viharikoksissa tämä uhri ei joudu sattumalta sen teon kohteeksi, vaan valikoituu nimenomaan sen oman henkilökohtaisen ominaisuuden vuoksi tai siksi, että kuuluu johonkin ryhmään, niin kuin vaikka sateenkaarinuoriin. Näitä muita ominaisuuksia on esimerkiksi etninen tausta ja vammaisuus. Ja tällöin niin kuin yksittäinen rikos on niin sanottu signaalirikos, eli sillä on laajempi merkitys kuin vain tämä yhteen ihmiseen kohdistunut teko. Ja tämän uhrin ei välttämättä tarvitse edes itse kuulua tähän ryhmään, vaan riittää, että tekijä olettaa, että hän kuuluu tähän ryhmään, ja myös riittää, että tämä uhri on ikään kuin tekemisissä tämän teeman kanssa, niin kuin esimerkiksi että on puolustanut vaikka sateenkaarinuorten oikeuksia, niin sekin saattaa olla motiivi tälle teolle. Ja tosiaan tässä viharikossanassa on nyt tämä viha. Viha on voimakas tunne, ja vihaa voidaan niin kuin kokea hyvin monissa eri tilanteissa. Ja oikeastaan niin kuin, tässä ei tarvitse olla taustalla edes niin kuin varsinainen viha, vaan oikeastaan kyse on siitä, että siellä taustalla on joku ennakkoluulo niitä tiettyjä ryhmiä kohtaan, ja siitä ennakkoluulosta syntyy semmoinen syrjivä käytös, ja se sitten on se, joka on sen rikoksen motiivina. Ja viharikoskäsitettä itsessään ei löydy meidän lainsäädännöstä. Se on sana, joka kuvaa tiettyä ilmiötä, ja tämä ei ole mitenkään tavatonta, vaan niin kuin esimerkiksi myös korruptio on samantyyppinen käsite, joka ei löydy meidän rikoslaista, vaan se kuvaa sitä ilmiötä yleisesti. No sitten vihapuheesta hiukan, että mitä sillä sitten tarkoitetaan. Tätä onneksi jo Hetan puheenvuorossa ainakin hiukan käsiteltiin. Eli vihapuheella tarkoitetaan viestintää, joka levittää tai lietsoo vihaa yhtä ihmistä tai ihmisryhmää vastaan, ja juuri tällä henkilöön liittyvän syyn perusteella, mistä äsken mainitsinkin. Ja viestintä voi olla puhetta, mutta se voi olla myös vaikka eleitä, kirjoituksia, kuvia, käytännössä niin kuin ihan mitä tahansa taivasrajan. Vihapuhe voi olla rikos,
jos se täyttää jonkun rikoksen tunnusmerkistön. Ja silloin tulee kyseeseen näitä, just näitä rikosnimikkeitä, mitä äsken mainitsin. Toisaalta vihapuhe voi olla myös yhdenvertaisuus- tai tasa-arvolaissa kiellettyä syrjintää. Tästä Heta jo puhuikin. Tai sitten vihapuhe voi olla muuten vaan haitallista viestintää, joka ei täytä mitään minkään rikoksen tunnusmerkkeitä ei ole minkäänlain kieltämää. Ehkä mä tästä toivoisin, että jäisi mieleen se, että usein me puhutaan rangaistavasta vihapuheesta, eli tästä rikoslain kieltämästä vihapuheesta, niin meillä on muutakin lainsäädäntöä, joka kieltää vihapuheen, niin kuin nyt esimerkiksi yhdenvertaisuus- ja tasa-arvolaki. Eli siellä sinne sisältyy tämä syrjinnän kielto, jolla tarkoitetaan myös tätä häirinnän kieltoa. Eli rikoslaki ei ole ainoa laki, joka on vihapuheen kannalta relevantti. No sitten pari sanaa siitä, että minkä takia motiivin tunnistaminen on tärkeää näissä viharikoksissa ja vihapuheessa. Ja siis nämähän on hyvin niin kuin erityinen väkivallan muoto. Et nyt kun tässä puhutaan myös väkivallasta laajemmin ja syrjinnästä, niin toisaalta niin kuin hyvin hyvin pieni osa on sitten viharikoksia niistä. Nämä vihatekoihin liittyvät ilmiöt on jatkumo. Ja on hyvä muistaa, että kaikki sellaiset rikokset, jotka kohdistuu sateenkaarinuoriin, niin ei ole viharikoksia. Että välttämättähän siellä ei ole sitä vihamotiivia, mutta on mahdollista, että on. Ja jos siitä syntyy epäilystä, niin sitä kannattaa niin kuin herkällä korvalla yrittää sensitiivisesti selvittää, että löytyykö sitä vihamotiivia sieltä. Ja niin kuin mä sanoin, niin se on erityisen tärkeää sitten oikeusprosessissa, koska se vihamotiivi vaikuttaa rangaistuksen mittaamiseen. Mutta toisaalta tämän jatkumon ymmärtäminen on meille tärkeää kaikille, koska tämä jatkumo alkaa ehkä vähän viattomastikin ennakkoluuloista ja stereotypioista, joita meillä kaikilla on erilaisista ryhmistä. Tämä on niin kuin sosiaalipsykologisesti välttämätöntä, että me muodostetaan erilaisia stereotypioita eri ryhmistä, ja se ei niin kuin itsessään ole vielä vaarallista eikä välttämättä johda minkäänlaisiin tekoihin tai käytökseen, että meillä on tällaisia stereotypioita. Mutta toisaalta niin kuin seuraava askel voi olla tuo kiusaaminen, josta aikaisemmin jo puhuttiin siitä niin kuin kiusaamisen dynamiikasta ja dynamiikkaan puuttumisesta. Ja tosiaan niin kuin sateenkaarinuorten osalta sit erityisesti se syrjivä kiusaaminen liittyy näihin vihatekoihin ja viharikoksiin. Seuraava vaihe on sitten syrjintä, joko rakenteellinen tai tämmöinen suora tähän henkilöön kohdistuva syrjintä, ja sitten se seuraava olisi viharikokset. Tämän voi ryhmitellä muutenkin. Mä ajattelin, että tämä olisi ehkä nyt tässä yhteydessä niin kuin kaikkiin puheenvuoroihin sopivin jatkumo. Tämä ei ole nyt aivan aukoton, koska myös syrjintä voi olla viharikos ja kiusaaminen voi olla syrjintää, mutta tavallaan yksinkertaistettuna se, että meillä on niin kuin eri toimijoilla erilaisia rooleja näissä kaikissa eri vaiheissa, ja jotta niitä viharikoksia olisi mahdollisimman vähän, niin on tärkeää painottaa sitä toimintaa tuonne alkupäähän niihin ennakkoluuloihin ja stereotypioihin puuttumiseen, varsinkin silloin, kun ne on muuttumassa toiminnaksi. Ja tämä on nyt monta kertaa tullutkin täällä sanottua, mutta yksilöllä on aina oikeus olla tuomatta esille sitä omaa identiteettiä, että vaikka se motiivin huomioiminen olisi kuinka tärkeää siihen puuttumisessa, niin toisaalta ihmisellä on aina myös oikeus tehdä se valinta, ettei halua kertoa siitä. Ja tähän nyt sit vaaditaan kyllä tosi paljon sensitiivisyyttä, jotta osataan niin kuin löytää se oikea tapa kysyä. No sitten muutama nosto poliisin viharikosraportista sateenkaarinäkökulmasta. Eli poliisi ammattikorkeakoulu julkaisee vuosittain tämmöisen raportin poliisin tietoon tulleista rikosepäilyistä. Tämä julkaistaan aina syksyllä ja koskee sitten edellistä vuotta. Ja nyt näyttäisi siltä, että poliisin tietoon tullut viharikollisuus on tasaantunut sen jälkeen, kun vuonna 2015 näissä tilastoissa oli piikki, jolloin tosiaan määrät nousi. Mutta sen jälkeen ne on pikkuhiljaa laskenut takaisin tälle edeltävälle tasolle. Tässä raportissa selvitetään myös eri vihamotiivien osuuksia, eli sitä, että kuinka iso osa näistä rikosepäilyistä kohdistuu esimerkiksi sateenkaari-ihmisiin. Ja siellä nyt uusin olemassa oleva tilasto on vuodelta 2019, ja siellä seksuaalinen suuntautuminen oli 5,7% kaikista näistä rikosilmoituksista,
ja sukupuoli-identiteetti ja sukupuolen ilmaisu 2,3%. Nämä on pieniä määriä siinä kokonaisuudessa, kun kuitenkin tiedetään, että eri uhritutkimusten mukaan seksuaali- ja sukupuolivähemmistöihin kuuluvat ihmiset kertoo kohtaamansa paljon häirintää ja myös erilaista väkivaltaa ja epäilee, että se motiivi on läsnä niissä teoissa. Eli selvästi tässä on niin kuin mahdollisesti epäluottamusta, jonka takia sitä rikosilmoitusta ei tehdä, mutta toisaalta myös ehkä vähän turtumista niihin tilanteisiin ja epäuskoa siitä, että se auttaisi se asian eteenpäin vieminen. Ja jos nyt katsotaan, ei pelkästään nuoria, vaan ylipäätänsä seksuaali- ja sukupuolivähemmistöihin kuuluvia ihmisiä, niin nämä rikosepäilyt on yleensä sanallisia loukkauksia tai pahoinpitelyitä. No sitten on yksi tämmöinen hiukan iso taulukko näiden epäiltyjen viharikosten määristä, nimenomaan seksuaalisen suuntautumisen ja sukupuoli-identiteetin ja sukupuolen ilmaisun osalta. Eli tässä näkyy, että nämä tapaukset on tosiaan aika vähäisiä. Tästä puuttuu nyt se tieto näistä kaikista epäilyistä viharikoksista, joka on suunnilleen 1000 kappaletta vuodessa. Eli tästä pystyy nyt sit suhteuttamaan jotenkin sen, että ollaan kuitenkin tuolla alle 100 sitten, vaikka yhdistetään seksuaalinen suuntautuminen ja sukupuoli-identiteetti ja sukupuolen ilmaisu. No, muutama nosto sateenkaarinuorten näkökulmasta. Tosiaan kun noita poliisin tietoon tulleita viharikosepäilyjä katsotaan, niin sateenkaarinuorten tekemät rikosilmoitukset on kyllä hyvin, hyvin vähäisiä. Ja tässä voi olla monta syytä. Toisaalta voi olla kyse ilmoitushalukkuudesta, eli ei joko uskalleta ilmoittaa, puuttuu luottamusta, tai sitten toisaalta kyse voi olla siitä, että ei uskota, että sillä ilmoittamisella olisi mitään merkitystä tai että se ainakaan parantaisi tätä tilannetta. Ja lisäksi tietenkin voi olla kyse siitä, että näitä tapauksia ei ole niin paljon, mutta toisaalta meidän niin kuin uhritutkimukset antaa kyllä ymmärtää ihan muuta. Enemmistö näistä nimenomaan sateenkaarin nuoriin kohdistuneista viharikosepäilyistä on tapahtunut suurissa kaupungeissa. Erityisesti Helsingin poliisipiiri oli niin kuin suurin siellä, mutta muuallakin Suomessa tapahtuneet on tapahtunut suurissa kaupungeissa. Varmaan heti taisi kuvata sitä, että miten niin kuin ihmiset muuttaa suuriin kaupunkeihin. Se varmaan osittain selittää sitä se asumisen keskittymä. Ja toinen on sit se, että pienemmillä paikkakunnilla saattaa puuttua uskallusta sit mennä tekemään se rikosilmoitus, koska kaikki ihmiset voi olla tuttuja toisilleen, niin se kynnys on vielä korkeampi. Tämä koskee tietenkin muitakin kuin sateenkaarinuoria, jotka jo niin kuin viharikosnäkökulmasta. No sitten vielä, jos katsotaan niin kuin seksuaali- ja sukupuolivähemmistöihin kuuluvia ihmisiä yleisesti, niin nuoret on aika harvoin asianomistajina, eli nuoret on tehnyt niin kuin siinäkin joukossa harvoin näitä rikosilmoituksia, mutta toisaalta pahoinpitelyiden osalta niin melkein puolet näistä rikosilmoituksen tehneistä henkilöistä on alle 25-vuotiaita silloin, kun motiivi on seksuaalinen suuntautuminen, että siellä niin kuin selkeästi nämä nuoret ihmiset painottuu. Tapahtumapaikka on usein ollut joku julkinen paikka, on se sitten ollut joku ihan vaan kadulla tai jossain muualla, mutta toisaalta niin kuin, nämä ihmiset on silti osassa tapauksista tuntee toisensa entisestään, eli heillä niin kuin voi olla muitakin paikkoja kyllä, jossa he kohtaa, että ei välttämättä ole aivan sellaista niin kuin tuntemattomien ihmisten välistä tämä viharikollisuus. No sitten muutama tämmöinen tapauskuvaus, joka on ehkä niin kuin pikkasen konkretisoi sitä, että minkä tyyppisiä nämä keissit yleensä on. Ja mä oon nyt laittanut tuon fiktiivisiä sanan sulkeisiin sen takia, että nämä on muokattuja todellisista tapauskuvauksista. Tosiaan näiden määrät on niin vähäisiä näiden rikosilmoitusten, että ihan tällaista niin kuin tavallaan yleistämistä on tosi vaikea tehdä, mutta mä sanoisin, että nämä on kuitenkin ei ole epätyypillisiä nämä tapaukset, jotka olen tähän nostanut, että tarkoituksella ne on valittu niin. Ja tässä on nyt ensimmäisenä uhkaava huutelu julkisella paikalla, joka johti pahoinpitelyyn. Eli tässä on ollut ensin tämmöinen niin kuin laiton uhkaustyyppinen tilanne ja sitten sen jälkeen pahoinpitely. Sitten semmoinen tapaus, jossa ihminen puolusti Pride-kulkueeseen osallistuneita ja joutui sen takia pahoinpitelyn kohteeksi. Sitten on ollut tämmöinen illan istujaistilanne, jossa on ollut transvestiitteja vieraana ja joku näistä vieraista ei ole pitänyt siitä ja sen seurauksena on ollut sit pahoinpitely.
Ja sitten on ollut tämmöinen sosiaalisessa mediassa tapahtunut herjaava kirjoitus. Että tämän tyyppisiä nämä niin kuin poliisin tietoon tulleet on usein. Toisaalta, niin kuin tuossa kuultiin jo aikaisemminkin, niin yleensähän on kyse semmoisesta paljon niin kuin arkisemmasta kiusaamisesta ja vihapuheesta häirinnästä, josta ei välttämättä tehdä tosiaan niitä rikosilmoituksia. Se on tosi paljon tyypillisempää kuin nämä tapaukset, jotka poliisin tietoon tulee. No sitten vielä ihan muutama sana, että minkälaista tutkittua tietoa meillä on erityisesti siitä aliraportoinnista niin kuin uhrin kokemuksien näkökulmasta. Mä nostan nyt kaksi raporttia tähän. Heta ansiokkaasti kävi läpi kouluterveyskyselyä. Sieltäkin tätä aliraportointia pystyy päättelemään, mutta tässä on nyt kaksi muuta tutkimusta, jotka on myös käsitellyt vihapuhetta erityisesti. Eli tässä ensimmäisessä tutkimuksessa on täytetty tällaista Euroopan unionin perusoikeusviraston tekemää tutkimusta, jossa on kysytty seksuaali- ja sukupuolivähemmistöihin kuuluvilta ihmisiltä erilaisia niin kuin väkivalta- ja syrjintäkokemuksia. Ja häirinnän kohteeksi Suomessa 32% kertoi joutuneensa ja EU-keskiarvo oli hiukan suurempi, mutta 32% edeltäneen vuoden aikana, se on kolmasosa, se on tosi suuri määrä. Ja nyt kun puhutaan sateenkaarinuorista, niin häirintä tosiaan oli yleisintä nuorempien ikäluokkien osalta, eli se on niin kuin tärkeä muistaa tässä. No sitten on toinen selvitys, se on tämmöinen Oval Groupin tekemä selvitys vihapuheesta ja häirinnästä eri vähemmistöryhmien näkökulmasta. Ja siitä mä oon nyt ottanut yhden noston, eli neljänneksellä niistä vastaajista, jotka ilmoitti kuuluvansa seksuaali- tai sukupuolivähemmistöön, niin tämän vihapuheen tai häirinnän tapahtumapaikkana on ollut koulu tai oppilaitos. Eli niin kuin myös nämä näyttäisi olevan nyt sen julkisen paikan, että vaikka ne julkisella paikalla tapahtuneet on sellaisia, joista ehkä sitten ilmoitetaan poliisille, niin toisaalta tätä niin kuin arkista vihapuhetta tai häirintää tapahtuu sitten kouluissa ja oppilaitoksissa, myös varmasti monessa muussakin paikassa, mutta et nekin on tekopaikkoja tässä. No ihan viimeisenä mä haluan nostaa yhden sitaatin yhdestä tutkimuksesta. Tämä on Rikosuhripäivystyksen ja Uskot-foorumin yhdessä tekemä selvitys viharikoksista, jossa kysyttiin nimenomaan erilaisten uhrien kokemuksia. Ja tämä on siis tehty kaikille eri ryhmille, ei pelkästään niin kuin seksuaali- ja sukupuolivähemmistöille. Ja ehkä tästä aliraportoinnista kertoo jotain sekin, että hän vastasi tosi aktiivisesti seksuaali- ja sukupuolivähemmistöihin kuuluvat ihmiset. Eli niin kuin heidän kokemukset tuli kyllä tosi voimakkaasti esille tästä selvityksessä, mikä kertoo siitä, että on niin kuin tarve kertoa näistä kokemuksista, vaikka kynnys rikosilmoituksen tekemiseen voikin olla äärimmäisen korkea. Mutta tämä henkilö, joka oli vastannut, niin tosiaan on tässä ensin, niin kuin, tätä kontekstoidaan niin, että tottumus ja tapausten jokapäiväisyys aiheuttaa turtumusta ja jopa välinpitämättömyyttä. Ja sitten tämä henkilö on siis identifioinut itsensä niin, että hän on kokenut näitä loukkauksia sekä seksuaalisen suuntautumisen että sukupuolen ilmaisun vuoksi. Ja tämä ihminen toteaa, että olen aika tottunut tällaiseen. Tuntui paremmalta vain hyväksyä se, mitä tapahtui. Meidän kaikkien tehtävä, jotka voidaan tähän vaikuttaa, niin on toimia sen eteen, että kukaan ei joudu hyväksymään sitä, että hänen oikeuksiaan loukataan näissä tilanteissa. Ja tämä esimerkki, jota tässä kuvataan, niin ei ole mitenkään epätyypillinen ja koskee mitä suurimmassa määrin myös sateenkaarinuoria. Eli niin kuin tämän tyyppisiä vaikutuksia vihapuheella ja sillä arkisella häirinnällä on ihmisiin. Ihmiset lamaantuu ja jopa niin kuin luopuu oikeuksiensa toteutumisesta ja ikään kuin tyytyy siihen. Ja tosiaan meidän kaikkien velvollisuus on pitää huolta, että nuorille tai kenellekään muulle tällaisesta ei tule arkipäivää ja niin kuin semmoinen kokemus, jonka kanssa vaan opitaan elämään. Kiitos paljon. Tässä oli mun puheenvuoro.